Olette ainoa todella Junttilan ulkopuolella menestynyt suomalaisbändi. Minkälaisia eväitä tarvitaan, että maailmalla menestytään? Sun täytyy olla hyvä, en tarttu koskaan tullut mitään muita hyviä bändejä. Täällä on sellaisia remuja, jotka pitää itseään kovina jäljellä, vaikka ne on täyttä paperi. Sen mielestä on kova rundi, jos se tekee kuukauden rundi. Se ei ole edes koskaan tehnyt 5 kuukauden rundi, että se skulaa joka ilta. Ei täällä ole liian heikko. Te asutte Englannissa ja keikkailette ympäri maapalloa. Missä määrin enää koette olevanne suomalaisia? Siinä en mä koe mitään yhtenäiset. Suomalaiset, Suomi ei auttanut mua missään maailmassa mitään. Se tuotti vaan vaikeuksia. Mitä kauempana mä oon täältä, sitä parempi fiilis mulla on. On nassa tulla skulamaan faneille, mutta siis mä oon. Tää tuotti vaan kauheasti vaikeuksia, kun me aloitettiin. Halusin mennä ekat keikat, oli täysin tappelua yleisön kanssa ja tuolla sitä. Jengi piti meitä huomuna sinne, kun sinne osuvat tulla hakkaan meidät sen takia, kun oltiin tämän näköisiä. Mut me tiedettiin, että tää on niin paljon kovempi juttu kuin niiden tyhmät junttisäpinät. Minkälainen suhde teillä on Suomeen? Se on se, että me tullaan tänne keikolle, meillä on fänit täällä, me tiedetään soittaa. Meillä on vanhemmat täällä, se on kaikki. Ehkä ne merkitsee paljon niin sillä että jos sä oot syntynyt tässä maassa. Se on lasta tullut aina käymään tällä tapaa, niin kuin soittaa fänää ja tapaa vanhemmat ja vanhoja frendejä, mutta ei se muuten. Ennemmin mä asun Lontossa. Mä pystyis kuvittelemaan, että mä muuttaisin takaisin Suomeen asuminen. Silloin kun mä asun täällä, niin mä en pystynyt kävellä kadulla, kun jengi on maassa. Jengi on täällä niin ahdas mielessä. Mä en tajua miksi. Mä uskon, että yksi on, että täällä on niin kylmät pitkät talvet. Sitten kesällä jengi muuttuu täällä täysin, on paljon avoimempia. Vaikuttaa siltä, että kaikissa maissa, missä on tällaiset kylmät talvet, että jengi on aika ohdusmielistä. Sama niin kuin Pohjois-Jenkeissä, Kanadassa ja niin kuin Upstate New Yorkissa. Se on aika paljon ohdusmielistä. Rock'n'rollin piirissä Hanoi-rocksit edustavat raikasta elinvoimaa ja ilmiömäistä lahjakkuutta. Ei siis mikään ihme, että Hanoit noteerattiin englantilaisen Sounds-musiikkilehden lukijäänestyksessä maailman toiseksi parhaaksi rock-yhtyeksi. Kundeilla menee siis lujaa, mutta meneekö heillä ehkä liiankin lujaa, sillä esimerkiksi bändin rumpalin kohtaloksihan koitui ylinopeus. Kyllä tämä on kiihkeä elämä siinä mielessä, että sä joudut matkustamaan joka päivä ja niin edelleen. Sulla on paljon enemmän mahdollisuuksia joutua onnettomuuksiin kuin normaalien ihmisiin. Että kyllä se on paljon kiihkeämpää kuin normaali elämä. Mutta en ole koskaan edes tuntenut normaalia elämää. En ole koskaan tehnyt normaalia duunia. Rock'n'rollilla ei ole mitään tekemistä alkuun ja seksi ja huuminen kanssa. Se on muuta. Se on lehtimiestä ja muiden tyyppien keksimän juttu. Rock'n'rollilla, seksillä, huumeilla ja alkoholilla ei ole mitään yhteistä. Eli keikan vetäminen, se on niin suuri prosessi, että siinä ei voi kännissä olla. Et sä kännissä voi olla, kun sä skulat. Et sä rundat, niin kun suunnataan joka ilta keikkuin kuukauden jälkeen, että sä pystyy vetämään sellaista. Nee, et sä pystyy tekemään kaikki on semmoinen keikka, niin ei se tuo ainoastaan meille yleisölle huono fiilis, se tuo kaikille huono fiilis. Ei me voida mokata, ei meillä ole varaa mokata, ei kellään tämän vilopsi. Se on niin monta ihmistä niin kuin tekemässä tätä juttua, että se on kaikki paljon tekee paransa, että se on niin semmoinen letdown tyypille, että sä voit tehdä sellaista mokaa, koska kaikki panee, kaikki meet, kaikki niin kuin pelin. Että sen jälkeen, kun tämä duuni ei kiinnosta, mitä sitten? Mitä on sen jälkeen teen vaan? Mä myin persettä Amsterdamissa. Entä Mike? Sama. Mitäs tässä myydä molemmat persit taas? En mä kyllä kuulta, mitä muuta tekisi. Joo. Ilmeisesti tässä kuitenkin tämän menestyksen myötä teillä on myöskin fyrkkaa siunantunut sen verran, että ei ihan heti tarvitse alkaa miettiä, mitä tekee. Mulla on tää lompakos 30 tonnia. Mitä vaikka 30 tonnia täällä liiput? Jos mä löydän jotain, missä mä diggaan, niin mä ostan sen. Mulla on sen verran, että mä tulen toimeen. Se on jo tarpeeksi. No, mitä te suhtaudutte politiikkaan?
No mä tsiikan, mitä tapahtuu. Mun mielestä Suomen presidentti on kaunis tytär. Mä saatan tulla moikkaan, se on tervetullut koska vaan. Mut ilman aviomiestä mä kuulet sen naimisen.